laitoin tonne verkot veteen, siika on liikkeellä. Mutta seuraavaksi on jännää. Aurinko on justiin painumassa mailleen ja sen jälkeen on tiedossa mielenkiintoista. Mä ajattelin mennä yösukellukselle. En käy missään syvällä, mutta etsin kaloja, joita saattaa tuolla yöllä nähdä. Nekin nukkuu silloin suurelta osin ja ovat rauhallisesti pohjassa ja silloin niitä on mahdollisuus nähdä, kun Itämeressä on päivällä tosi hankala nähdä mitään isompia kaloja tai muuta kalaelämää, koska ne on niin arkoja noille sukeltajan kuplille. Katsotaan miten käy. Käytetään näitä nykyajan suomia keinoja kalojen etsimisessä. Eli mä katselen tuosta kaikuluotaimesta, missä päin niitä näkyy. Ehkä ne ei vielä ihan tähän aikaan ole asettunut tuonne pohjalle, mutta kohta on se aika. On aika mennä nukkumaan. Mulla on yksi ihan järisittävä kokemus yösukelluksesta näillä vesillä. Oikeastaan taisi olla ensimmäinen tämmönen täällä ulompana yösukellus ja oottelin tuossa luodolla auringonlaskua ja aurinko meni mailleen, vedin kamat päälle ja veteen ja sitten lumoutuneena siellä sukeltelin varmaan toista tuntia. Siinä aikana kun mä olin siellä veden alla, niin oli tullut säkki pimeätä ja mä nousin sieltä vedestä ylös ja mun silmät oli tottunut pimeään, niin se linnun rata tuossa mun yläpuolella, kun mä nousin pintaan, se näkyi makeampana kuin koskaan. Siinä oli jotain maagista. Tässä aikani kierreltyä niin näitä kalapaikkoja, niin näyttää siltä, että kotivesillä on se paras paikka. Eli ei kovin kauas kannata lähteä kalaankaan. Täältä mä oon joskus saanut jättikampelan. Tunnin yösukellus on tehty ja kyllä siellä aina kaiken näköistä mielenkiintoista on. Tänään oli noita siloneuloja niinku tuolla uinumassa. Niitä välivedessä kello, niitä oli pohjassa, niitä oli monia eri värisiä. Se on kuin tämmönen Suomen merihevonen. Jotain kaukaista sukua se kai onkin tälle merihevoselle, jota tuolla etelänvesissä on. Heti tuossa sukelluksen alussa huomasin, että toinen käsine vuotaa. Silloin tietää, että tulee hieman epämukavampi sukellus. Joo, ja tuntuu, että nyt tuo toinen käsivarsi on aika märkä. Näiden siloneulojen lisäksi siellä näkyy kaiken näköistä pientä elämää. Oli silakoita, oli kivinilkkoja, jonkinnäköisiä simppuja kanssa näkyy. Mutta se on todella yllätyksellistä ja mielenkiintoista toi yösukellus, kun tosiaan kalat ja eläimet on siellä suht paikoillaan. Tässä meinaa olla vähän nenätukossa, mutta se kuuluu asiaan.